viikolla sekä Kattola laidoilla. Ja siinä pääseekin paikkaan Jerry Davigo ja Kattola tyhjä maali odottaa, mutta viimeistely kuitenkin epäonnistuu. Juuso Riikola Lukalla kiekkoa, Seves vieressä, kaksi keltapaitaa on koko ajan maalin läheisyydessä. Hyvä puolen vaihto ja Riikola ampuu tolppaan. Siinä selkeästi harjoiteltu kuvio, pakit vaihtoivat juuri oikeaan paikkaan Päikseen. Ja Riikolalle huipputontti, nyt ei kirjoit Laurikainen tämän laukauksen lähtöhetkeä lainkaan. Ruuttu, Nuutinen, Majounen laukaus lähtee ja siinä on paikka ja kiekko on maalissa. Eetu Luostarinen irtopala sisään, Janne Kolemainen pyrähtää kiekkoon, mutta joutuu siinä pelaamaan ilman mailaa. Ja näin pääsee Kalpa kiittämään erikoistilanne osumalla tämän ottelun ensimmäisen maalin, kun peli on lähestymässä puoliväliä. On pari hassua. Torjuntaa 2-1. Luostarinen ja Ruuttu nyt eivät kätisyydet sovi. Luostarinen jättää ja paikan vaihdon kautta vielä komea maali Kalpalta. Hyvä pelin luku Ruutulta. Selkeä 2-1 tunnistaa tilanteen. Lähtee tekemään takakierron, jota ani harvoin nähdään kahdella yhtä vastaan ylivoiman hyökkäyksissä. Mutta Ruutun pelisilmä riittää tähän, kun huomaa, että kätisyydet eivät sovi. Luostarinen jättää, Ruuttu pistää kiekon ylähyllylle ja Kalpa johtaa ansaitusti Jyppiä vastaan. Luostarinen saa kävellä tekopaikkaan ja 3 tehopisteen iltaa viettää Eetu Luostarinen SM-liigassa ensimmäistä kertaa urallaan ja viettää 3 tehopisteen iltaa saman tien yhteen erään vajaaseen 10 minuuttiin. Sanotaan noin 8 minuutin sisään 3 tehopistettä Luostarisen tilille ja lukemat ovat 3-0. Toista kertaa jo tässä erässä, edellisen kerran kolisi Jyppä laarissa. Leskinen. Loisto syöttö! Eetu Luostarinen! 0,1 sekuntia ennen kakkoserän päätöstä naulaa kypärätempun tähän erään. 13 minuuttiin 18 sekuntiin 3 maalia, sama mies, 19-vuotias Eetu Luostarinen. Plus-miinus saldo on plus 60. Se on muuten nykypelaajista top 10 joukossa tämä lukema. Riikola ampuu kiekon maaliin, että kilinä käy tolpan kautta ja ei mikään suuri yllätys ole tämä maalintekijä tässä otteluparissa. Juuso Riikola, Kalpan 4. ylivoimamahdollisuus ja 3. ylivoimaosuma. Mikko Kuukka istuu jäähyaitiossa ainoastaan 17 sekuntia, kun Kalpa on pistämässä murskajaisia. 3. erän alkuun lukemat jo 5-0.